Nimi on Samu Seitsola, olen Simon johtaja. Simossa meidän tehtävä on suomalaisen yhteiskunnan kansainvälistäminen. Ja me unelmoidaan täällä aidosti avarakatseisesta Suomesta. Mä synnyin maahan, jossa ovi avattiin koputtavalle. Tarjottiin kahvit, tarjottiin yösi ja tarvitsijalle. Nyt musta tuntuu, että meidän oville koputetaan aika voimakkaasti ja meidän pitäisi vastata siihen koputukseen. Mä uskon, että me yksilöinä ja järjestöjen kautta voidaan auttaa suojaa apua tarvitsevia. Meidän nuorisojärjestöt, urheiluseurat, kansalaisjärjestöt voidaan auttaa. Mä toivotan turvapaikanhakijat tervetulleeksi Suomeen. Tervetuloa.